sinä tai teidän puolue? No puolue ensinkin sen vuoksi, että alueilla pitää olla jatkossakin mahdollisuuksia elää, hyvää arkea, yrittää, saada työpaikkoja ja Suomea ei saa keskittää. Nimittäin siinä käy niin, että kun täältä pohjoisesta lähdetään etelään ja keskitetään sinne, niin tänne jää tyhjää, täällä syrjäydytään ja taas etelässä pitää asua yhä kauempana työpaikoista ja se köyhdyttää. Ja se, että keskusta haluaa, että koko maa on asuttu ja elinvoimainen, se sopii minulle. Ja miksi minä? Mä olen koulutusalan ammattilainen. Mä olen nähnyt tätä suurta muutosta, mitä tapahtuu ja kuinka paljon koulutus vaikuttaa alue, elinkeino, yritys, työvoimapolitiikkaan jo moneen asiaan. Ja mä olen sitä mieltä, että kun mä olen siinä keskiössä, niin mä haluan olla myös muuttamassa suuntaa, että meillä se alueellinen elämä voi jatkua. Millaisena näet ammattikorkeakoulun roolin tulevaisuudessa? Minun mielestä ammattikorkeakoululla on nyt selkeä rooli siinä syvällisessä käytäntöönpanossa niin, että kun opiskelija opiskelee, saa ammattikorkeakoulututkinnon, niin hän voi viedä käytännön asioita syvällisesti eteenpäin ja sellaista syvää osaamista tarvitaan jatkossakin. Kehittämistä. Me ollaan osaamisintensiivinen kansakunta ja me tarvitaan jokaista työntekijätasoa. Ja ammattikorkeakoulun suorittaneilla on selvästikin oma roolinsa. Sen verran voin tietenkin sanoa, että mä olen itse ensimmäisiä tradenomeja aikuiskoulutuksesta valmistunut 95 ja tuolla Etelä-Suomessa opiskellut ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon. Eli ammattikorkeakouli on sillä lailla minulle tuttu. Kannatatko vai vastustatko perustuloa ja miksi? Onko nykyinen opintotukimalli toimiva? Lähdenpä liikkeelle tuosta jälkimmäisestä kysymyksestä. Opintotukimalli ei ole tällä hetkellä täysin toimiva, koska opintotukea on leikattu. Moni nuori joutuu, on sitten missä opiskelujensa tasolla ja vaiheessa tahansa, niin ihan oikeasti käymään koko ajan töissä, koska elinkustannukset ovat korkeat. Ja se pidentää oppiaikoja, ja nythän meidän koulutuspolitiikan tavoitteena on tehostaa läpäisyä ja lyhentää oppiaikoja, jolloin ihan varmasti tukemalla opiskelijan yksilöhyvinvointia hän voi opiskella paremmin. Mutta sitten mä vastaan tuohon edelliseen kysymykseen, tai ensimmäiseen kysymykseen, eli se perustulomalli, niinkä. Joo, kyllä. Minun mielestä se passivoi, ja sellaisenaan se ei käy. Pitää olla muita keinoja kannustaa ihmistä viemään opiskelunsa loppuun. Ja tuo äskeinen opintotukimalli ja se, että miten läpäisyä tehostetaan ja saadaan tutkintoja, päästään hyvin ja aikaisemmin työelämään osaksi toimivaa yhteiskuntaa ja omaa aluetta. Se on se A ja O. Montako kampusta ja toimipistettä Lapin AMK:lla on? No kampuksia on 3, eli Rovaniemellä on hallintopaikka, keskus, sitten täällä Kemissä ja sitten Torniossa on kampukset.